Ei Karjalassa jätetä. Nyt poliisin matkaan Joensuuhun. Vanhempi konstaapeli Jari Hotti ja poliisina 10 vuotta Jari Sato. Vanhempi konstaapeli Jussi Seppä. Vanhempana konstaapelina 5 vuotta ja Rapi. Iltaa. Ajokorttia vilkastaan. Minulla ei ole ajokorttia. Ei oo ajokorttia. Joo. No se autos niin selvitetään sitten tuossa ja kirjoitetaan sulle sakko. Onko hän menossa samaan osoitteessa? No kyllä minä ainakin toivoisin, että hän Joo. sama. Se käypi, niin partiokoveri ajaa tuon teidän auton tuohon sitten. 2 aikaisempaa vuoden sisällä 28 päiväsakkoa kertaa 6. Ole hyvä, jatka matkaa. Ja me on sukulaisia. Joo, ole hyvä, jatka vaan matkaa, niin ei tarvitse tähän jäädä. Ja poliisi ajaa nyt sukulaisten autoista. Joo. Niin. Parempi niin. Ei myö oo. Ei mitään harvemmin. Jaha, siitäpä se. Ollaan menossa semmoiseen kaupungin osaan taas kuin Noljakka, jossa pitäisi löytyä yksi jalaton alkoholisti makaamassa. Mikäs on herralla agenda? Tai herroilla? Hän on humalassa, me yritän ottaa hänet kotiin. Ei sen kummempaa. Joo, ootte sitten kavereita. No mä olen hänen naapurinsa ja kaverinsa. Mä laitan hänet mun kämpön nukkumaan. Ei muuta kuin hyvät illanjaksot ja koittakaa olla kaatumatta nyt sitten. Yritäkin tuolla. Harvoin on 2 taloutta ja käsipuolessa. Joo, mitäs siellä on tapahtunut? Ja siis me oltiin yhdessä kaupungilla ja ennen sitä meillä oli jo vähän riitaa. Sitten mä tulin takaisin kotiin, niin seuraava kerran mä vaan havahdun siihen, kun mä olin keittiön lattialla ja sitten se kuristi. Onko se humalassa? On. Niin kuin en mä voi mennä kotiin, koska sitä uskallaan. Kyllä se voit tämän. Mä otan sun avaimet, niin Se voi tehdä mulle tolleen, että ne ei ihan oikein siitä, että kyllä että soitit, niin Puuttaa siihen. Niin siellä rikottiin nyt tän Anttilan iso ikkuna tuolla ruutukaavan-alueella ja tekijä on erään kaljakuppilan vieressä ulkona seisoo ja meillä on yksi kuljetettava tuolla takatilassa, mutta koska muita vapaita ei ole, niin mennään katsomaan, jos me saatais tääkin kyyti. No niin, ja otetaanpa seis siihen. No niin, pysähdy miespuolinen. Käänny ympäri. Nimi. Miksi hajotit Anttilan ikkunan? En tiedä. Et tiedä. En tiedä. Joo. Selvä. Näkyy sulle, niin Joo. onko savekki jossain? Ihan tuossa kädessä. Nyrkilläkö sä hajotit? Mulla oli paha päivä. Joo. Ja ymmärrät, että joudut tuonne meidän pahnoille. Joo, sen ymmärrän. No niin. 50 kyselee, onko tähän keskelle kettä tulossa meille kaveriksi? Tai pitäis tää kaveri varmaan tikkomella käyttää, sen verran on käsi auki. Taas tuli käytyä nää, että... Kyllä mä sanoin, että alkoholi on perässä. Sinä kohta lähdet kävelemään tuohon päin. minä tulen mukaan. Et sinä kuule näitä asioita päätä, anteeksi vaan. No, minä tulen mukaan. Ihan oikeesti mä tulen mukaan. Ja miten sinä luulet mahtuvas mihinkään kyllä? No minä teen vaikka jonkun rikoksen. Täällä nyt siihen jää sitten lumihankkeen. No, hei. Se voit nyt lähteä kotiin kävelemään. En lähde. Tai sun poikaystävä joka tapauksessa lähtee meidän matkaan. No sitten lähden minäkin. Jahas. Huomenta poliisista. Huomenta. Huomenta. Mikä sinun nimi on? Joo. Eiköhän taas sitten siinä. Tupa meidän mukaan. Ootko ollut alkoholia nauttimassa? Joo. Ihan selvistä päin. Konttaa vaikka, jos muuten ei ole. Hienosti. Minä lähten Pohjois-Karjalaan.
Nykyipäivänä Itella luopuu anonyymista Poste Restante-palvelusta ja näin sulkeutuu yksi merkittävä huumeiden salakuljetuskeino. Uudet vitsaukset ovat kuitenkin jo aistittavissa. Muun muassa tästä lisää ensi viikolla. Moi!